Moi, mä oon Liina ja mä etsin parhaillaan 5 testiasiakasta uudelle premium-palvelulleni Ovulataus, josta odotan asiakkaalleni selkeästi vähentyneitä ovulaatiokipuja ja kirkastunutta polkua kohti äitiyttä. Mä oon käyttänyt yli 2 vuotta kierron syvälliseen opiskeluun ja kokeiluun ja nähnyt itselläni ja sekä muilla jo tosi merkittäviä tuloksia, kuten naiset, jotka on oppineet suunnittelemaan elämänsä kiertonsa mukaan, päässeet kokonaan ovulaatiokivuistaan ja saaneet uutta energiaa ja hallinnan ja tilan tuntua hedelmällisyyteensä. Nyt etsin 5 kipeistä ovulaatiosta kärsivää naista, jotka haluaa saada rauhoittuneen kierron, vahvemman hedelmällisyyden ja nautinnollisen itsehoidon rutiinin seuraavien 3-4 kuukauden aikana. Näiden pilottiasiakkaiden kanssa me tuun työskentelemään hyvin henkilökohtaisella tasolla ja tarjoan palvelun huomattavasti lopullista hintaa edullisemmin, koska mä haluan taata aivan upeat tulokset ja kerätä arvokasta palautetta. Jos tämä kuulostaa kiinnostavalta, niin vastaa tähän viestiin ja kerro lyhyesti, että missä asioissa toivot muutosta kuukautiskiertoosi tai hedelmällisyyteesi liittyen, tai mitä haluaisit saavuttaa tämän ohjelman avulla seuraavien kuukausien aikana. Mä otan yhteyttä nopeasti. Moi!